Liiketoimintaympäristö muuttuu jatkuvasti. Samalla tavoin myös IT-ympäristöt, kun kehitetään nykyistä liiketoimintaa ja erityisesti kun rakennetaan uutta. Kun tietohallinnon ja liiketoiminnan tavoitteet eivät ole riittävästi sidottu yhteen, voi toiminta olla yhä enemmän reagoivaa, hidasta sekä kallista ja suunnittelematonta. Me autamme synkronoimaan IT-ratkaisut liiketoimintasi kanssa niin, että jatkossa ympäristösi toimii optimaalisesti ja tavoitteet saavutetaan tehokkaasti. Hyvin suunnitellut tietojärjestelmä- ja pilviympäristöt luovat vankan perustan kustannustehokkuudelle ja tietoturvalle. Kun myös huomioidaan toimintamallit, mahdollistetaan samalla ketteryys tukea aktiivisesti liiketoiminnan tarpeita kehittämisessä ja jatkuvissa palveluissa. Esimerkiksi uudet automatisoidut prosessit saadaan käyttöön nopeasti ja ne ovat toimintavarmoja liiketoiminnalle. Me Telialla pystymme tukemaan yritystäsi tiivistämään yhteistyötä tietohallinnon ja liiketoiminnan välillä sekä pitämään langat käsissäsi. Autamme valitsemaan oikeat ratkaisut ja varmistamaan toimintasi jatkuvuus. Oli suunnitelmasi ottaa IT-ympäristösi liiketoimintakeskeisesti haltuun tai rakentaa kustannustehokas hybridijärjestelmäkokonaisuus kehittämisestä jatkuviin palveluihin.